Tervetuloa Metsän ystävät -ohjelmaan. Tänään tapaamme Pekkopöllön, joka asuu vanhassa tammipuussa keskellä ihanaa metsäämme. Pekko heräilee juuri päiväuniltaan ja huomaa jotain erikoista. Hänen naapurinsa, pikku orava Oskari, näyttää surulliselta. Mikä hätänä, Oskari? Pekko kysyy lempeästi siipensä ojentaen. Voi Pekko, Oskari huokaisee. En löydä mistään talvivarastojani. Keräsin niin monta käpyä ja pähkinää, mutta nyt en muista minne piilotin ne. Pekko hymyilee viisaasti. Älä huoli, ystäväni, autankin sinua etsimään. Minulla on hyvä muisti ja yhdessä löydämme varmasti varastosi. Niinpä Pekko ja Oskari lähtevät seikkailulle metsään. He tapaavat matkalla Maija Mäyrän, joka kaivaa juuri uutta kotia. Hei ystävät, olenko nähnyt Oskarin varastoja? Totta kai. Näin hänen piilottavan käpyjä suuren kiven taakse viime viikolla. Kiitollisina neuvosta ystävykset jatkavat matkaansa. Pian he kohtaavat myös Kerttuketun, joka on opettamassa poikasiaan leikkimään. Oskari, sinähän piilotit pähkinöitä myös vanhan kannonnokassa, näin sen kun olin marjastamassa. Pikkuhiljaa ystävien avulla Oskarin talvivarastot löytyvät yksi kerrallaan. Kiitos Pekko, Oskari iloitsee. Ilman sinua ja ystäviämme en olisi ikinä löytänyt niitä kaikkia. Pekko nyökkää tyytyväisenä. Muistatko nyt tärkeän opetuksen, Oskari? Kannattaa aina merkitä muistiin tärkeät asiat, ja ystävät ovat kultaakin kalliimpia. He auttavat, kun itse ei muista tai osaa. Tämä seikkailu opetti meille kaikille, että yhdessä olemme vahvempia. Auttamalla toisiamme voimme ratkaista isotkin pulmat, ja ystävällisyys kantaa aina hedelmää. Kiitos, että olit mukana tämän päivän seikkailussa Metsän ystävien parissa. Jos pidit tarinastamme, muista tilata kanavamme ja painaa peukku ylös. Nähdään taas pian uusien seikkailujen merkeissä. Ensi kerralla tapaamme ehkä Liisa Leppäkertun, joka opettaa meille värien ihmeellistä maailmaa. Siihen asti pitäkää huolta toisistanne, aivan kuten Pekko ja hänen ystävänsä. Terveisin Metsän ystävät.